Jälleen saapuu mies, joka ei esittelyjä kaipaa. Hän on kuningas Kärppä, numero 24, Jari Virta! Ja arvoisa yleisö, seuraavaksi puheenvuoro Oulun Kärpän Oyn toimitusjohtaja Juha Junno. Jari, pikku tai kuningas Kärppä, kuten kärppäfanit ovat sinut nimenneet. Voiton tahto, omistautuminen ja ennen kaikkea vaatimattomuus ovat sanoja, jotka kuvaavat sinua parhaiten. Muistan, kun tapasin sinut ensimmäisen kerran. Olit 16-vuotias poikainen SM-liigan Taalassa. Ja sattumalta loppuilla istuimme samassa pöydässä. Jääkiekkoliitto palkitsi sinut junioripelaajana. Ja istuit siinä ikäluokkasi yhtenä parhaana pelaajana, pikkupoikana, siinä vieressä. Silloinkaan et hirveästi kerskunut omilla saavutuksillasi, vaikka jo silloin olisi aihetta ehkä ollut. Olet aina pelannut joukkueella. Ja sinulle, pikku, on aina ollut tärkeintä joukkueen etu. Omat henkilökohtaiset saavutukset, pisteet, maalit, syötöt, mitallit ovat sinulle aina olleet toissijaisia. Olet aina ollut äärimmäisen arvostettu ja kunnioitettu pelaaja joukkueesi, seuran, fanien ja yhteistyökumppaneiden ja myös vastustajien seurassa, keskuudessa. Olet ollut vahvasti mukana rakentamassa voittamisen kulttuuria Ouluun ja Oulun Kärppiin. Sinun urasi Kärpissä on ollut todella pitkä. Toisella edustusjoukkuekaudella 90-luvun lopussa olit nostamassa Oulun Kärppiä takaisin liigaan. Olit jo silloin ehdoton johtohahmo ja sitten koko 2000-luvun. Pois lukien se lyhyt visiitti, minkä teit Pohjois-Amerikkaan. Urallasi on ollut myös paljon vastoinkäymisiä, mutta kunnianhimosi ja sitkeytesi avulla olet aina taistellut itsesi uudelleen paras valoihin. Aina koko urasi ajan, mitä kovempaan paikkaan sinut on pantu, joko henkilökohtaisesti tai sinun joukkueesi on joutunut. Aina olet, pikku, noussut esimerkillisesti esiin ja näyttänyt koko joukkueellesi suuntaan. Olet noussut aina ratkaisijaksi, kun sitä me Kärpissä olemme tarvinneet. Omistautumistasi ehkä kuvaa parhaiten se, että olet mukana nyt vielä Oulun Kärppien junioritoiminnassasi urasi jälkeen. Olet poikasi valmentaja F-junioreissa. Sinua parempaa esimerkkiä ei junioripelaajalle voi olla. Olet luomassa tulevaisuuden voittamisen kulttuuria näille nuorille miehille.
ja samalla olet hieno esimerkki heille sitten jäävään. Arvostan ja kiitän sinua, Piku, että sitouduit ja pelasit Kärpistä koko hienon pitkän urasi. Haluan kiittää sinua henkilökohtaisesti, koko seuran Oulun Kärppien sekä kaikkien täällä hallissa olijoiden puolesta siitä hienosta urasta, mitä Oulun Kärppien tekee. Piku, olet Kärpille, koko Pohjois-Suomelle ja faneille täällä. Todella olet kova joukkue. Kiitoksia, Piku. Arvoisa yleisö, myös Tampereen Ilves-Oma kunnioittaa Juhlan huikeaa pelaajauraa. Pyytäisin jälleen Ilveksen kapteenin Sami Sandelin.
sinulle, perheellesi ja läheisillesi ja tietenkin koko Pohjois-Suomelle. On ollut suunnaton kunnia päästä seuraamaan urasi ja elämäsi monen vuoden ajalta. Ensimmäiset muistot sinusta Tiekon parista on ne kerran joukkuekaverina Aivikossa, kun kävit ottelemassa meitä edustuksen puolella. Sen jälkeen alkoi eka talvi joukkuekaverina. Pelattiin nousutalvea. Mä opettelin miesten pelien maailman, mutta sinä olit jo ratkaiseva pelaaja nousun kannalta. Silloin tajusin, kuinka vahva voittamisen palo ja viisaus sinulla on. Samalla huomasin, kuinka osaat sulkea kaiken ulkopuolisen pois ja keskittyä olennaiseen. Ne oli isoja oppeja nuoremmalle junnulle. Siitä alkoi monien hyvien tarinoiden aika kämppiksinä. Välillä opeteltiin parturihommia kantapään kautta ja välillä käytiin elämän iloja ja suruja läpi. Ja jäällä treenissä oltiin pahimpia kilpakumppaneita. Hauskana muistona on, kun pätkittiin toisten mailla ja kilpa-asutuksissaan leijotpelinä aamuyöllä, mutta kun peliin tultiin, otettiin ylävitoiset ja oltiin valmiit purkamaan kiukkuvastustajaa. Ne vähemmät ja tunteet opetti ja kasvatti meitä. Pelaajana olet aina esimerkki minulle. Viisas, taitava, joukkueelle aina pelaa. Sinulla on mahtava perhe, ihana vaimo ja suloiset lapset. Varmasti puhun meidän kaikkien puolesta, kun sanon, että olemme onnellisia ja iloisia perheestäsi. Isäsi ja äitisi voivat olla ylpeitä, ovat kasvattaneet erittäin hienon miehen. Arvostuksesi pelikavereidesi joukossa on jotain suunnattoman suurta. En osaisi kuvitellakaan yhtään pelikaveriasi, joka sanoisi jotain muuta sinusta. Siksi me kaikki haluttiin tehdä jotain, joka kuvaisi, kuinka paljon me kaikki, ketkä olemme saaneet pelata kanssasi, arvostamme sinua. Kiitos Piku, on ollut kunnia ja ilo pelata kanssasi.
Hyvä yleisö, kärppäkannattajat, Korvapia sekä etäkärpät haluavat muistaa kuningaskärppä Viukkolaa. Pyytäisin huomionne Ouluhallin puoleiseen päätyyn. Kiitoksia paljon kärppäkannattajat, Korvapia sekä etäkärpät. Hyvä yleisö, pyytäisin huomionne mediakuutiolle. Hyvät kärppäläiset, sain viettää aikaa jääkiekon parissa lähes 30 vuotta. Noihin vuosiin mahtuu monenlaisia hetkiä ja muistoja, joita nyt uran jälkeen osaa arvostaa yhä enemmän. Pääsin myös kokemaan monia asioita, mistä olin nuorena haaveillut. Niistä ehkä suurimpana, että pääsin pelaamaan Oulun Kärpissä. Tämä peliparan jäädytys on suurin kunnianosoitus pelaajalle. Olen ollut etuoikeutettu, kun olen saanut käytännössä koko urani perustaa seuraa, missä pelaajasta välitetään ja missä puitteet ovat huippuluokkaa. Haluan kiittää Oulun Kärppiä tästä suuresta kunniasta ja näistä hienosta vuosista. Olen saanut kuulua loistaviin joukkueisiin ja tutustua hienoihin joukkuekavereihin. Vaikka tämä tunnustus on henkilökohtainen, niin ilman teitä tätäkään juhlaan ei olisi tullut. Suuri kiitos kuuluu siis teille jokaiselle joukkueen jäsenelle vuosien varrella. Erityiskiitos kuuluu perheelleni, Astalle, Nololle ja Nevialle. Teidän tuki, minkä urani aikana sain, on ollut korvaamatonta. Kiitos Astalle myös kun huolehdit lapsista ja pyöritit arkea minun oltuani pois. Suuri kiitos kuuluu myös vanhemmille. Teidän huolenpito ja uhraukset urani varrella ovat olleet todella tärkeitä. Kiitoksia myös sisarukset, appivanhemmat, ystävät ja kaverit tuosta, minkä olen teiltä saanut. Kiitos myös kaikki lääkärit ja fysioterapeutit, joilta olen saanut apua urani aikana. Lopuksi haluan kiittää loistavia kärppäfaneja ja kannattajia hienosta vuosista. Kiitos. Arvoisa yleisö, Jari Viukkola voitti Kärppien riveissä 5 mestaruutta, 2 hopeaa ja 1 pronssin. Maajoukkueessa hänen kautensa ripustettiin MM-hopeaa ja pronssia. Viukkola on Kärppien kaikkien aikojen paras pistemies. Pelaajana Pikku muistetaan ainutlaatuisesta pelilukun taidostaan ja millimetrin tarkoista syötöistään. Jari, meille oululaisille sinä tulet aina olemaan kuningaskärppä. Arvoisa yleisö, Oulun Kärpät haluaa kunnioittaa Jari Viukkolan mittavaa pelaajauraa ja työtä kasvattajaseuransa eteen jäädyttämällä Viukkolan pelinumero 24.
istuu pitkää iltaa. Haluan kiittää kaikkia täällä hallissa olijoita, paikalle saapujia. Te teitte tästä aivan uskomattoman illan. Kiitos fanit. Paljon ollaan koettu yhdessä ja hienoja muistoja. Se tuki, mikä joukko on saanut, niin se on korvaamaton. Kiitos Kärpille vielä. Kiitos Ilvekselle muistumisesta. Jätkät ihan huikea biisi oli. Kiitos. Kiitos kaikille.